Petra Nieminen, sinut valittiin juuri naisten MSM-sarjan vuoden tulokkaaksi. Onnittelut siitä. Kiitos. Teit aika kovat teot, että olet vissiin maalintekijä. Joo, kiekollinen rooli on mulle se lemppari, niin siitä kautta ne tulee sitten. Sä tähtät varmasti aika korkealle. Onko sun suunta naisten NHL vaiko Yhdysvallat? Joo, yliopistoon lukion jälkeen yrittää. No, sä pelaat tuolla Kuortanin joukkueessa, niin mikä sulla on, millaiset siellä harjoitusmenetelmät on ja muut? Todella hyvät niin kuin Suomessa, että pääsee kouluun ja reeneen kanssa niin kuin hyvin yhteen, että ei ole pitkät välimatkat hallille ja kämpille. Pystyy reenaamaan hyvin. Millaista siellä niin kuin on harjoittelu? Onhan se raskasta ja sitten kun on tuolla tuollain korvessa, niin menee välillä vähän tunteisiin, mutta kyllä se sitten siitä. Millaiset rutiinit teillä on siellä? Kerro tarkemmin. No, aamulla kouluun, sitten aamureenit taas kouluun ja illalla reenit ja sitten on omaa aikaa. Niin kuin. Sä olit myös viime vuoden maailmanmestaruuskisojen joukkueessa. Niin kuvalle, että millaista oli peli siellä? Todella kovaa, hyväkuntoisia joukkueita. Mennään ihan sairaan lujaa, että pitää vaan yrittää itsekin nyt sinne tähdätä niin korkealle ja hyvin. Joo, sä olit myös pelannut poikien kanssa junioriikäisenä. Kuvailet eroja miesten ja naisten välein. Joo, mä oon pelannut koko ikäni ennen kuin mä tulin Kuortaneelle niin poissa. Niin, ei se ole, no vauhti on ihan samanlaista, mutta sitten kun siellä saa taklata, niin sitten tulee vähän semmoista fyysisempää ja sitten se on eroa tässä naisiin.